Moi. Ei unohdeta Ukrainaa. Nyt erilaiset niin sanotut rauhanaktivistit, onkohan tämäkin sana onnistuttu nyt raiskaamaan. Jostakin Englannin työväenpuolueen Jeremy Corbynista meidän vanhaan ystäväämme Heikki Patomäkeen vaatii, että länsi ei saa antaa Ukrainalle tällä tavoin aseita, vaan Ukrainan pitää ryhtyä rauhanneuvotteluihin Venäjän kanssa. No, rauhanneuvotteluja tietysti minäkin kannatan, mutta en sellaista Venäjää palkitsevaa rauhaa, että Venäjän raakalaismainen rikollinen hyökkäys ja kaikki nämä sotarikokset todella palkittaisi sillä, että Venäjä saisi pitää ison osan Ukrainalta valtaamastaan maa-alueesta. Jos tämmöinen rauha tehtäisiin, niin kuinka monta vuotta menisi ennen kuin Venäjä uudelleen aloittaisi sodan valtaakseen lisää alueita? Sillä Putinhan on sanonut, että välillä Venäjä heikkenee, hän vertaa sitten Pietari Suureen, mutta siinä aikana pitää vahvistua ja sitten pitää ottaa takaisin. Kuinka monta vuotta menisi tämä rauha kestäisi ennen kuin Venäjän pitäisi ottaa takaisin? Meitä poliitikkoja moititaan usein halvoista vaalitempuista tai poliittisten irtopisteiden keräämisestä. Nyt keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko on halunnut antaa kaikille havainto-opetusta siitä, että minkälaista on poliittisten irtopisteiden kerääminen. Hän nimittäin ehdotti, että kaikille lapsiperheille maksetaan 1 kuukauden ylimääräinen lapsilisä. Ja kunnon vaalitempun tavoin tämä toteuttaa monta sellaista vaatimusta, joka tällaiselle irtopisteiden keräämiselle tulee asettaa. Ensinnäkin tehdään ehdotus, joka saa erittäin laajaa huomiota. Tämäkin asia on ollut tänään perjantaina Hesarissa aukeaman verran käsittelyssä ja nytkin tässä laatumediassa BenTV:ssä tätä käsitellään. Toiseksi se pitää tehdä nimenomaan itse, niin kuin Annika Saarikko, A-studiossa ja Twitterissä, eikä niin, että se olisi hallituksen yhteinen esitys jonkun hallituksen neuvottelun pohjalta. Kolmanneksi pitää korostaa, että tämä on arvovalinta ja pitää kertoa, että keskustalle lapsiperheiden tukeminen on tärkeää. Neljänneksi ehdotuksen pitää olla sillä tavoin söpö ja pörrönen, niin kuin tämäkin, lapsilisien maksaminen ylimääräisesti, että kukaan ei asetu sitä vastustamaan. Ja viidenneksi on erinomainen asia, jos se onnistutaan ajoittamaan eduskuntavaalien alle, kuten tämäkin tulisi joulukuussa, kun vaaleihin on 4 kuukautta aikaa. No, mitäs Zyskowicz on sitten tästä itse ehdotuksesta mieltä? Kuten sanoin, yksikään puolue, ei myöskään kokoomus, ei vastusta tätä, mutta itse kyllä käyttäisin, jos olisi 100 miljoonaa ylimääräistä, niin käyttäisin sen vaikka lastensuojeluun, jolloin se varmasti osuisi oikein. Mutta eihän lastensuojelun kohentamisesta ole vaalivaltiksi, se koskee paljon pienempää porukkaa. Tähän liittyen sanon senkin, että kun kokoomus on esittänyt tuloveroalennuksia kaikkiin tuloluokkiin, niin kepulaiset kiljuu, että kokoomus ajaa veronalennuksia rikkaille. No, tämä lapsilisäkin tietysti kohdistuu kaikkiin tuloluokkiin, ja pitäisikö meidän nyt olla kiljumassa, että kepu ajaa lapsilisien tuplaamista 1 kuukauden osalta rikkaille? Ja kun on sanottu, että pitää kaikkein pienituloisimpia tukea, niin lapsilisissä on juuri se ominaisuus, että vain pieni osa menee pienituloisimmille ja valtaosa menee tietysti keskituloisille ja vielä sitä paremminkin tienaaville. Sitä paitsi meidän veronalennukset kannustaa työntekoa ja edistää oikeudenmukaisuutta, koska ihmiselle jää itselleen enemmän omasta työstään. Kun taas tässä ei ole kyse siitä, että otetaan ihmisten työpanoksesta vähemmän veroina, vaan tässä on kyse siitä, että annetaan tulonsiirtoina ihmisille enemmän. No, mitä sitten tulee tapahtumaan? Tämä hyväksytään varmaankin, ja sitten muut hallituspuolueet haluaa myös arvovalintoja tehdä, omia lempilapsia viedä eteenpäin. Lindman on jo esittänyt noita varhaiskasvatusmaksujen alentamista, joka on hyvä ajatus, mutta ei sekään kohdistu kaikkein pienituloisimmille, koska kaikkein pienituloisimmat lapsiperheet eivät maksa varhaiskasvatusmaksuja, koska ovat nollamaksuluokassa. Ja varmaan vasemmistoliitolta tulee joku oma pörrönen ja söpöehdotus. Eli kaikki saavat omansa ja kaikki
aivan kaikki tehdään velaksi, niin kuin tässä Marinin vasemmistohallituksessa on kaiken osalta tapana. No syynä Saarikon näin räikeään irtopisteporkkanaan on tietysti se, että kepun gallup-kannatus laahaa. Viimeisissä juuri ja juuri nipin napin 11%. Mutta mä kyllä uskon, että tähän kepun kannatusalhoon paljon paremmin purisi se, kun ne lopettaisi tämän vasemmistohallituksen velkarallipolitiikan tukemisen. Nimittäin keskustan äänestäjät ovat ihan tervehenkisesti ajattelevia suomalaisia ja he tietää sen, että on hullua syödä enemmän kuin tienaa. Toinen juttu, mitä kepun pitäisi tietysti tehdä hallituksessa on se, että ne ei antaisi tällaisia yksinyrittäjiä päähän lyöviä esityksiä, niin kuin on tämä yrittäjän eläkelain muutos, jonka hallitus antoi kesäkuussa. Se vaikeuttaa nimenomaan yksinyrittäjien ja itsensä työllistäjien tilannetta, ja esitykseen onkin vaatinut muutoksia muun muassa Suomen Journalistiliitto, Suomen Yrittäjät, ja tuolla verkossa on yli 70 000 ihmisen adressi vastustamassa tätä esitystä. Minä sanon ratkaisuksi. 1. Keskeytetään asian käsittely eduskunnassa. 2. Koska tämä ei ollut lausunnolla missään, paitsi finanssivalvonnassa, joka on viranomainen, niin hallitus laittaisi tämän lausunnolle juuri niihin tahoihin, jotka edustavat esimerkiksi freelance-yrittäjiä, taiteilijoita ja niin edelleen. 3. Hallitus antaisi korjatun esityksen täydentävänä esityksenä eduskunnalle ja sen jälkeen tämä uudistus, jonka tavoitteet ovat sinänsä kannatettavia, mutta keinot ovat vääriä, sen jälkeen se säädettäisiin tavalla, joka ei vaikeuta yrittäjän, ennen kaikkea pienyrittäjän, yksinyrittäjän, itsensä työllistäjien tilannetta. Tällä ei ole mikään kiire, tämä ehdittäisiin hyvin tehdä. Moi!